Terve kaikille, minun nimi on Töytärin Pasi Revomedistä ja tänään minä tulin kertomaan teille Joku-appsista. On olemassa ongelma. Ei tiedetä, mitä tapahtuu lähialueella, vaikka kuinka katsoisi Facebookista, Googlesta tai YouTubesta. Ei tiedetä, missä on pankkiautomaatit, taksijuna, metroasemat, puhumattakaan nähtävyyksistä tai historiasta. Varsinkin, jos on ulkopaikkakuntalainen. Ratkaisu tähän on Joku-app. Se tietää. Joku-app tietää lähialueen tapahtumat ja niiden sijainnit. Asiakashyötyinä tässä näkee, että se lisää paikallisten yritysten liikevaihtoa ja asiakaskäyntejä. Lisää turistien ja kansalaisten viihtyvyyttä sekä kaupungin palveluiden löydettävyys paranee. Ja näin sovellus toimii. Käytännössä ladataan apps, kirjaudutaan Facebook-tunnuksilla, jonka jälkeen se lähtee etsimään automaattisesti tapahtumia. Ja nyt se löysikin Kotkan meripäivät. 23.7. alkaen satamassa Kotkassa. Siinä on suoraan ajo-ohje, jolloin ei tarvitse klikata enää yrityksen verkkosivuille ja katsoa, että missäköhän päin tämä tapahtuma on. Siinä on kuitenkin vielä varmuuden vuoksi tapahtumajärjestäjän sivut, jolloin näkee, että mitä muuta toimintaa Kotkan meripäivillä on. Fransmanni tarjoaa Dinner and Drinks, Apulannan konsertti Amarillossa, taidaapa mennä katsomaan. Tässä on Pasaatiin tullut uusi kauppa. Taidaapa käydä katsomassa, onko siellä hyviä tarjouksia, ties vaikka löytää itselleen uuden teepaidan. Ja 9 aikaa illalla on tosi vaikea löytää joskus ruokaa, mutta tällä näkee, että Siva on auki vielä. Joku app finds events where you are. Joku tietää tapahtumat, missä sinä olet.